hei, nyt me ollaan jo tosi pitkällä. Me on katseltu tätä elämää, mitä se on ollut ja mitä se ei ole ollut. Ja sitten kohdattu niitä tunteita, mitä syntyy, kun sitä elämäfilminauhaa on katseltu. Ja nyt meidän eteen heitetään kysymys, että tahdoksa päästä eteenpäin? Ai outo kysymys. No mutta Jeesuskin kysyi just tämän tyyppisiä kysymyksiä, kun hän kysyi, että mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Tai toisessa kohdassa hän kysyi, että tahdotko tulla terveeksi? Niin me ollaan ikään kuin tienhaarassa. Toisessa tienhaarassa on niin kuin suunta, että mä jään siihen entiseen ja jään menneisyyteen ja sen vaikutukset vaikuttaa mun elämään. Ja mä muistelen sitä menneisyyttä ja siellä on katkeruutta ja kiukkua. Ja se toinen tiehaara on sitten, että mä annan anteeksi. Annan anteeksi niille, jotka on loukannut mua ja jotka on mulle velkaa. Anteeksi antaminen on Jumalan keksintö. Koska hän näki, että ei tässä maailmassa nuo ihmisparat selviä, ellei välillä niin kuin nollata niitä loukkauksia ja suhteiden säröjä. Ja Jumala on kyllä itse esimerkki anteeksi antamisesta, jopa ihan semmoisesta käsittämättömästä toistuvasta anteeksi antamisesta. Anteeksi antaminen, se ei muuta meidän menneisyyttä, mutta se muuttaa meidän tulevaisuuden ja se me tehdään itsemme takia. No nyt sun eteen heitetään kysymys, tahdotko antaa anteeksi? Ja me melkein kuulen, kun sä sanot, että ei, mä en pysty antamaan. Se, mitä mulle on tehty, niin on niin paljon vaikuttanut mun elämääni. No mä muutan tätä kysymystä. Haluatko sä antaa anteeksi? Ja siihen sä sanot, että kyllä mä haluaisin, mutta tähän kohtaan me voidaan pyytää Jumalalta apua, koska Jumala haluaa antaa meille sitä haluamista. Koska hänen tahtonsa on se, että ihmiset pääsis vapaaksi ja meidän elämämme tai mielemme pääsis sovintoon elämän kanssa. No tämän anteeksi antamisen terveellisyyden on kyllä neurotieteetkin huomannut. Viimeaikaisessa tutkimuksessa todetaan, että ne, jotka antaa anteeksi, niin ne voivat paremmin fyysisesti, henkisesti. He on toiveikkaampia, tyytyväisempiä ja heidän esimerkiksi ihmissuhteetkin on parempia. Mutta sellaiset ihmiset, jotka ei anna anteeksi niin, ja jotka vatvoo niissä menneissä vääryyksissä, niin heidän aivoissansa tämä tietojen käsittelyyn tarvittava energia ei pääse virtaamaan. Ja jopa kolmikertainen sydänkuolemien riski on ihmisillä, jotka elää katkeruudessa. Anteeksi antamattomuus on sellainen, että se hallitsee meidän elämää. Se vie yöunet, se säätelee meidän elintoimintoja, hallitsee meidän ajatuksia, vie aikaa. Vaikuttaa meidän terveyteen ja voi johduttaa vielä sitä ennenaikaista kuolemaakin. Nelson Mandela, joka yli 20 vuotta oli vankilassa vapaustaistelijana, niin sitten kun hän pääsi niistä vankilasta, niin hän sanoi, että kun porteista astuin ulos, niin ellen olisi antanut anteeksi, olisin edelleen vankilassa. Älä nyt kuitenkaan hätäänny, jos sulla ei ole tämmöisiä anteeksi antavan mielen tunteita, koska anteeksi antamus on tahdon päätös. Se on niin kuin semmoinen ensimmäinen askel, joka me otetaan niin kuin kohti sitä anteeksi antamisen prosessia ja se voi olla pitkäkin. Joissakin vaikeissa asioissa se on todella pitkä. Ja sen takia mä jätänkin sut nyt ihan rauhassa miettimään tätä kysymystä, tahdonko antaa anteeksi ja pyytelemään Jumalalta siihen voimia ja halua. Ja tämä on kuitenkin semmoinen rukous, jonka Jumala kuulee. Ja tämä on semmoinen kohta sun prosessissa, joka voi olla ratkaisevan tärkeä ja ihan käänteen tekevä sun elämässäsi, sanoitpa sitten kyllä tai ei.